Tänään me pelataan näitä Geometry Dash-tasoja läpi, mutta jokainen portaali tulee olemaan randomi. Esimerkiksi kun mä rupean pelaamaan Stereo Madnessia, niin tää ensimmäistä portaalista lähtien on randomi, että mitä me oikein saadaan. Eli nyt meillä on tällainen lentotyyppi. Okei. Tää eka taso pitäisi olla helppo, mutta katsotaan kohta seuraavilla tasoilla, että noin random portaalit saattaa kyllä vaikeuttaa aika paljon, mitä näitä tasoja pääsee läpi. Okei. Katsotaan mitä seuraavaksi saadaan. Okei. Perus tällainen hyppy, UFO-alus. Tääkin on aika helppo. Tää on ihan easy, kun tästä tulee niinku randomilla tätä. Okei, katsotaan mikä seuraavaksi tulee. Okei, sit tulee tää kaveri. Mä en tiedä, että nimeä. Tää on mut oikeesti vaikee. Okei, 50% saatiin, mutta siinä oli vaan esimerkki, miten tää toimii tää haaste. Ja meillä on tässä rulla, jossa on kaikki Geometry Dashin tasot. Ja nyt me vedetään tästä rullasta ja se on se taso, mikä me vedetään random portaaleilla. Katsotaan mitä sieltä tulee. Siellä on tosi paljon vaikeita tasoja. Ensimmäinen taso meillä on... Clubsteppi. Okei, ai että, tästä tulee kyllä vaikeeta. Tästä tulee niin vaikeeta. Okei, noniin. Hyökätään heti ensimmäisen tason kimppuun. Let's go. Okei, tää alkaa ihan normaalisti. Okei, nyt me ollaan taas lentotyyppi. Okei, tää helpottaa itse asiassa huomattavasti tätä. Okei, nyt me ollaan taas UFO-alus. Ei Seppo, tää on oikeesti muuten vaikea, kun tää on niin randomi. Tää tulee joka kerta niin randomi. Ei kura. Mä en osais puhua, mä en koskaan ois vetänyt clubsteppia läpi niinku normaalis moodissa. Tää tulee olla kyllä vaikea niinku random portaaleilla. Ei siis miten tän pystyy edes saamaan läpi random portaaleilla. Ei tässä oo mitään järkeä. Ei lätty, mä oon huono tässä pelissä. Tätä kyllä vaikeeta. Ei tätä pysty pääset. Ei kura, tää on vaikeeta. Mun olisi ehkä pitänyt aloittaa vähän helpommista tasoista. Okei, noni, nyt. Come on. Noni, nyt! Come on! Ei se 9% mun paras! Mun olisi pitänyt aloittaa vaan tasoja, joita mä oon joskus päässyt niinku aikaisemmin läpi. Ehkä se olisi ollut vähän fiksumpaa. Ei lätty, okei. Mun pitää vähän muuttaa sääntöjä. Tää oli paljon vaikeampaa kuin mitä mä luulin. Niin otetaan tästä pois nyt kaikki sellatteet, mitä mä en oo päässyt läpi. Eli tästä lähtee aika iso osa pois näistä tasoista. Noin. Okei, tehtiin tätä nyt vähän helpommaksi, koska tää oli itse vaikeampaa, mitä mä luulin. Eli tässä pyörässä on vaan tasoja, joita mä oon päässyt joskus läpi. Niin katsotaan, päästäänkö mennä läpi random portaaleilla. Sieltä tulee tasoa, mitä sieltä tulee... Jumpperi! Okei, tästä tulee mielenkiintoista. Tästä lähtee jumpperi. Katsotaan, miten sieltä selvii. Oi se! Okei, nyt ollaan normaaleit. Tää on helppoa so far. Katsotaan sitten, kun tulee eka portaali, että miksi me muututaan. Ollaan vieläkin normaaleit. Okei. Tää on sit yllättävän helppo. Siis onks tää nyt koko peli sitten, että mä oon vaan normaali tässä? Mistä tulee se vaihto? Okei, nyt tuli se vaihto. Ei Seppo! Okei. Ei, miten tätä pystyy tolla pääsee läpi? Ei tätä pysty. Ei itse mun olisi varmaan, että pitää ottaa vielä helpompia tasoja. Okei, tällä tää onnistuu ehkä vähän tää robotilla. Kato. Kama. Hyvin meni. Ei. Okei, normaalilla taas. Katsotaan missä vaiheessa vaihtuu. Tää jumpperi tulee olemaan kyllä ihan sikavaikea. Okei, jatketaan tässä normaalilla. Tää on joskus muksuna yksi mun lempitasoja kyllä tää jumpperi. Okei, nyt tulee varmaan vaihto. Joo, nyt tulee vaihto. Ei tätä pysty pääsee! Pystyy! Ei, mitä tapahtuu? Robotti meni väärinpäin siihen. Okei, siis ilmeisesti tää on tehty sellainen, että jokaisella näillä hahmolla sä pystyt pääsemään kyllä läpi. Tällä tää on niinku semi-helppoa vielä. Ihme robotti. Noniin, yes. Ei että, kun mä oon tottunut, kun sä oot... Jos sormi on tottunut siihen, että sä Okei! Hei! Nyt tuossa tulee mielenkiintoista. Vitsi kun bugas tossa. Vitsi mä olisin halunnut vetää tuolla ihmeen lentotyypiltä ton loppuun. Rupes bugi. Eikö sormi on niinku tottunut siihen, että sä vedät sillä tietyllä hahmolla tän koko ajan, mut sit kun se muuttuu, niin... Tossakin mä niinku pidän sitä niinku pohjassa sellainen... Ei Seppo. Okei, mä tyli vedän yhden yritys. Yksi yritys vielä, sitten mä menen seuraavaan tasoon. Okei, tätä ei lasketa. Yksi yritys vielä, mä menen seuraavaan tasoon. Ei pysty pääsee. Ei Seppo, mä oon tyhmä. Okei, 37% random jumpperi. Kokeillaan jotain muut tasoa. Otetaan jumpperi pois tuolta. Okei, otetaan uusi taso. Toivotaan, että se on vähän helpompi kuin toi jumpperi. Anna please joku helppoa. Back on track! Okei. Toi on itse asiassa yllättävän kiva. Okei, mä luulen, että tämän mä pääsen. Back on trackin mä varmaan pääsen jopa läpi.
Katsotaan miten käy. Okei, random back on track. Katsotaan miten meillä menee. Kuoltiin heti. Okei. Hei, tää tulee olla helpompi. Mulla on nyt iso luotto siihen, että mä tuun pääsemään back on trackin läpi. Tässä on mun mielestä pelin muutenkin parhaat musiikit ehdottomasti, jota mä valitettavasti teille vois soittaa, mutta kattokaa miten sujuvasti mä menen tätä läpi. Ai että. Tuntuupa hyvältä. Tää ufolla menee ihan huijaasti. Siis tää on ihan helppo. Tää on ihan easy. Mä menen tällä ufolta koko tason läpi. Missä seuraava portaali ees on? Mä en sit näe sitä portaalia. Tosta kolikkokin messiin. Okei, kohta tulee portaali varmaan jostain, niin sit pitää vähän miettiä, että okei, sieltä tulee. Okei, ei Seppo, mitä mä nyt teen? Ei mitä, ei Seppo, mun internet pettää. Okei, nyt me vedetään normaalilla tyypiltään. No tää ei oo vaikea vetää tälläkään. Vitsi toi bugas, mä oisin päässyt läpi ton. Ei Seppo, mä sanon. Okei, katsotaas. Yes. Kattokaa miten hienosti mä vedän. En mä tarvii edes noit random portaaleet mihinkään, kun mä vedetään tälleen läpi. Okei. Siitä kolikko messiin. Okei, kohta tulee taas uusi portaali. Let's go. Ei Seppo, tää on ihan mahdoton tällä. Ei! Ui Seppo, tää on muuten vaikee. Ei tota pysty pääsee tolla. No vedetäänkö me tällä? Kato, nyt mä lähdin keuliin. Ui Seppo, näittekö mitä? Katsotaan mitä skillejä sedällä on. Kato tohon väliin. Näittekö? Minkä tempun kaveri iskee. Tosta, kato tosta noin ja näin. Että satu sitä vähän temppuilee täällä. Tää on niin helppoa, niin on paraa temppuilla. Kato sieltä. Oi että kyllä niitä skill moveja löytyy. Nice. Okei, nyt pitää taas keskittyä. Nyt mä en halua kuolla. Okei, ei! Miten mä tosta kuolin? Okei, 53%. Okei, mä tuun pääset tän kyllä maaliasti tän back on trackin. Mulla on iso luotto siihen. Kattokaa, mä voin olla vaan tässä yläreunassa, niin mä en kuole. Tää on ihan lifehacki oikeesti. Okei, sieltä kolikko. Kohta vaihtuu taas hahmo. Okei, tää on nyt kriittinen. Ei Seppo! Se oli vähän kuuma. Okei. Tää on vähän haastavampaa, mutta ei niinku mikään mahdottomuus vetää tällä. Ihme UFO-kapselilla. Ei! Okei. Nyt ollaan ennätys vedetty. Mikä nyt tulee? Okei. Jos mä pysyn täällä ylhäällä. Selvinköhän mä tän ihan hyvin. Okei, nyt me saadaan tää oikeesti muuten läpi. Nyt pitää keskittyä. Nyt mä haluan keskittyä, mä saan tän niinku oikeesti läpi. Mä en niinku lähde pelleille. Ei! Okei, se oli lähellä. Päästään tää oikeesti muuten läpi. Kyllä! Pelin toisiksi helpoin taso ja silti mä hikoilin ihan sikana. Ei siinä mennyt kun kuule 17 yritystä. Hei! Back on tracki vedetty läpi randomeilla. Voidaan ottaa removaa se pois, sitten katsotaan, että mikä leveli vedetään seuraavaksi. Saataisiko ehkä vähän vaikeampi, ei kuitenkaan hirveästi vaikeampi. Can't let go! Okei. Random can't let go. Katsotaan miten tää onnistuu. Ei, mitä ihmettä tässä tapahtuu? Siis, what? Okei. Tää on kyllä joku ihan... Mitä ihmettä? What the... Tää on kyllä joku Can't Let Go, joku ihan oma versio tässä. Mitä tässä tapahtuu? Okei, nyt tää koko peli meni kyllä ihan sekaisin tästä. Tää ei ollut ihan sitä mitä haettiin, mutta ihan siistin näköistä kyllä kieltämättä. Siis mä legit pääsen tää pelin läpi tälleen, tekemättä mitään. Okei, tää ei ole se mitä haettiin, mutta ihan coolin näköistä. Joo, no niin, nyt löydettiin oikein. Can't Let Go. Oi. Tää on muuten oikeesti varmaan aika haastava. Can't Let Go ei ollut kyllä mikään maailman helpommista tasoista. Et pitää oikeesti käyttää vähän energiaa siihen, että saa tän läpi. Ei Seppo! Toi on vaikee. Okei, siihen kuolee. Ei Seppo! Tää on aina kiva, kun tää tulee random portaalista, niin tietää, että päästään pitkälle. En tiedä miksi mä aina tarkastan monta kertaa, että kuvahan toi näyttö. Mä aina kuumottaa, että mä teen jotain eeppistä ja sit se jää. Sitten sitä ei jää ei tallenneta. Okei, nyt keskitytään. Yes. Okei. Mene. Okei, tuotas 6 löytyy. Tuleeko nyt random portaali? Ei Seppo tätä! Ei tätä voi päästä tolla läpi. 59%, mutta sekin mentiin vaan tolla ihan perinteisellä tyypillä. Okei. Ollaan pikkuhiljaa kyllä parantua pelaan näillä kaikilla.
Tällä on kyllä ihan mahdollista päästä tää niinku läpi. Näittekö meni siitä välistä? Okei. Mä en oo tällä päässyt näin pitkälle vielä. Okei. Ei Seppo! Rauha! Ei vitsi, me päästiin hyvin tuolla. Okei, tää on vika yritys, että mä menen seuraavaan tasoon. Tää on kyllä niin vaikea, että on pakko mennä kyllä seuraavaan tasoon. Okei, itse asiassa tälläkään mä en oo varmaan päässyt näin pitkälle vielä. Tälle itse asiassa voitais melkein päästä läpi tää kohta. Okei. Kattokaa mitä hyvin mä menen. Oi että, kattokaa nyt. Joo. Ei, miksi mä yritin mennä siitä välistä? Okei. 59% Can't Let Go randomista on mun mielestä aika hyvä. Okei, vedetään seuraava sitten. Seuraava taso. Katsotaan mitä saadaan. Me on päästy 1 taso vaan läpi. Joten nyt on pakko saada jotain vähän parempaa. Try out! Okei, tää on itse asiassa ihan mahdollinen päästä läpi. Okei, try out random. Okei, tästä tulee mielenkiintoista. Alright. Itse asiassa tää on varmaan helppoa. Mä veikkaan, että se on toinen, mitä mä tuun päästä tänään läpi. Kato miten helposti mä vaan menen tällä ufolla. Joo, tää on ihan easy. Tää on ihan easy, baby. Kato. Oi! Miten pitkällä mä oon? Ei! Mä kuulen maailman tyhmimmissä kohdissa oikeesti. Mut joo, kyllä tää tryout me ei tulla lopettaa, niin kun me päästään tää läpi. Se on ihan varma. Tryoutin mä tuun päästä kyllä läpi. Tällä mä halusin niinku, tällä wave-tyypillä mä halusin olla niinku... Vitsi mä oon tyhmä. Nyt mä vaan kuulen noihin ihan tyhmiin juttuihin. Okei, nyt mä niinku keskityn oikeesti sellainen, että mä leikin vaan, että mä voitan nää tasot. Menee tosi hyvin, kun mä vaan tää reunassa eikä tee yhtään mitään. Kaikki sallitaan. Okei, nyt pitää tehdä jotain. Ei vitsi, tuli taas bugi kyllä pahis. Ei lähtö, toi oli muuten vaikea. Okei, tällä mä en halua kyllä enää vetää. On joku toinen. Okei, ufolla. Ufollakin varmaan taktiikka, se vaan pysyt täällä ylhäällä, niin mä voitan tää. Joo, pystytään vaan täällä ylhäällä. Se on miten päästään läpi. Okei, nyt pitää vähän keskittyä. Okei. Keskitytään. Okei, hyvä. Tää on tosi hyvä. Jatketaan samalla. Sitten tulee tää portaali vissiin ihan kohta. Okei, ollaan valmiina siihen portaaliin. Nyt ollaan pitkällä. Okei, vielä jatketaan samalla. Okei, tää menee ihan sepo hyvin. Me ehkä päästään läpi tää jo nyt tällä. Se on ihan sairas, mä pääsin nyt läpi. Okei, kama. Pääsinkö läpi? Ei tätä! Ei Seppo 68! Tois pitänyt kyllä päästä. Okei, no. Me vedetään tää taso kyllä läpi. Siitä mä oon ihan 100 varma, että tää tullaan kyllä pääsee läpi tää taso. Täältä pitäis pystyä pääsee ihan niinku nätisti. Mikä tän nimi on? Sanokaa joku Wave. Eikö tää joku Wave? Tää tekee tätä täältä. Wave Monster. Okei, nyt ei saa pelleä, nyt keskitytään. Yes! Okei, me ollaan vaan täällä ylhäällä legit. Okei, nyt me päästään tää läpi. En ois uskonut, että tällä hahmolla oltais päästy, mut vitsi me päästään tää nyt läpi. Okei, se jatkuu samalla. Hyvä. Okei, mä pysyn täällä ylhäällä. Kamaa, me päästään tää oikeesti läpi. Vitsi, tää on kova. Okei, nyt pitää vaan katsoa, että mä kuolen. Kama. Okei, UFO, joo. Tää ei oo niin paha. Vitsi. Aitta mä oon ihan haipees. Okei, nyt pitää olla tarkkana. Tarkkana. Ei, yes. Kama. Ei, se jatkuu siinä samalla. Vitsi, mä luulen, että se muuttuu. Mut kun se on random portaali, niin se... 85%. Miksi se antaa koko ajan Anna jotain muuta. Yes. Okei, nyt me päästään tää läpi. Mä sanoin, että me päästään tää läpi. Tää on Case Called Ghost. Nyt oikeesti. Yes. Okei, joo, tässä. Come on, nyt on läpi. Oliko tää trajatti? Ei ollut, en mä muista mikä tää oli. Okei, joo. Jos tää lentämällä pääsee läpi, niin mä niinku nautin tästä. Okei, kama. Mitä sit tulee? Ei tätä! Pystyykö tällä edes pääse tätä läpi? Vitsi, ei pysty pääse tuolla läpi! Vitsi, mikä skämmi! Kaikki muu ois käynyt paitsi toi. Seppo. Lähtö oikeesti. Ei ois päästä läpi edes tuolla hahmolla. Okei, UFO. Okei, nyt taas keskitytään. UFO ja lentävä on legit varmaan parhaimmat mun mielestä. Me ei oo saatu niinku perushyppivää varmaan ollenkaan myöskään. Yes. Okei, mitä me saadaan nyt on ratkaisua? Okei, UFO väärinpäin. Joo. Okei, nyt mulla on luotto, että me päästään täällä. Mut siis näitä vaikeampia tasoja on varmaan tosi vaikea päästä läpi täällä random portaalilla.
Okei, nyt me ollaan oikeesti lähellä. Vitsi, nyt et heitä mulle mitään tyhmää portaalia sieltä. Ei tätä pysty pääsee tuolla peruspalikalla. Nyt kyllä suututtaa vähän. Okei. Mä vielä pari kertaa yritän tätä ja sit mennään kyllä seuraavaan tasoon. Tai Seppo, tää on viimeinen yritys, mennään seuraavaan tasoon. Alkaa nää musiikit tulla korvista ulos. Nyt löydään vaan nisveti-taktiikalla, kun ollaan ja voi maalia asti. Okei, näyttyy ihan sama. Okei, ei ole enää paljon jäljellä. Katsotaan, jos saatais vielä yksi taso läpi, niin se olisi kyllä tosi kiva. Seuraavaksi me saadaan... Syklesi. Okei, syklesi randomille. Tästä tulee vaikeeta. Mä jo nyt on sellainen, että tästä tulee ihan hirveetä. Syklesi random portal. Vamos. Okei, let's go. Onks tässä random portal? Ei Seppo! Okei. Nyt pitää oikeesti vähän miettiä strategiaa, että miten tän pääsee läpi. Tässä on niinku niin monesta tasoa. Ei. Okei, yläkautta ei pääse kuin tohon asti. Tästä tulee pitkä päivä. Miksi sä oot laittanut ton portaalin suoraan tohon? Oh! What? Mitä tapahtui? Mä vaan teleporttasin. Sä pääsit vetää läpi tätä kautta. Mitä? Tää vaan teleporttasi johonkin. Replayat toi. Mitä tossa tapahtuu? Ei tätä lasketa kyllä, jos mä pääsen vaan tän tälleen läpi. Pakkohan tähän tulee joku toinen portaali kohta. Siis mä legit pääsin tän läpi. Tarkoittaako tää, että tätä tasoa ei voi päästä läpi, koska tässä on pitää laittaa tällainen häksi tähän juttuun? Ei Seppo, toi on kyllä ihan naurettavaa. Kokeillaan nyt tää ilman tollaista häksiä. Okei, noni. Se meni ihan hyvin. Okei, lentojuttu on meidän paras betti kyllä. Oi, kato miten nätisti päästiin tosta. On se hieno. Okei. 15%. Okei. Mennään normilla sit. Kuumottaa kyllä, että tää vaihtuu taas jossain vaiheessa. Yes. Okei, itse asiassa taidettiin vetää ennätys rikki. Joo. Siellä. 26. Okei, lätty syklesi liian vaikee. Okei, otetaan vielä yksi taso ja sitten Satusta jää eläkkeelle kyllä tästä portaalimeiningistä. Et oo tosissas, X-steppi. Tästä tulee pitkä päivä. Okei, X-steppi, kamaa. Mennään sit Seppo X-steppi. Let's go, baby. Okei. Mut eihän tää voi olla vaikeampi kuin syklesi. 100%! Miksi näytti 100%? Okei, nyt pitää keskittyä. Viimeinen taso. Nyt pitää laittaa kaikki ineen. Nyt nämä portalit on mennyt aika täydellistä. On mennyt suoraan, miten tässä oikeesti pelissä menee. Ei tätä pysty pääset ton läpi. Ei Seppo. Siis tää on niinku ärsyttävintä, että sä saat pärjätä tosi hyvin, mut sit tulee joku random portaali, joka niinku pilaa sun koko pelin, koska sä et pysty pääset niinku läpi sillä Noniin. Nyt menee tosi hyvin. Okei, on se lentävä uudestaan. Yes! Okei. Se onnistui hyvin. Nyt älä anna mitään tyhmää. Joo. Okei, nyt tulee usenkka. Ei Seppo tota palloa! Okei. Nyt älä heitä mitään tyhmää, please. Yes. Okei, nyt tulee taas PR. Come on. Yes. Okei, nyt menee hyvin. Saatiin ihan loistava tähän. Mikä nyt tulee? Ei! Mitä sä näytät 99%? Mitä sä selität? Ei Seppo. Pistäkää kommenttia alle, jos haluatte nähdä lisää täältä Random Ass Geometry-videoita. Jotain muita haasteita ja vastaavia. Käy kattoo tää Geometry Dash video seuraavaksi ja nähdään ensi videossa. Moi!